Labuan historiaan on aina kuulunut patruunatehdas. Miten se on patruunatehdas lähtenyt alkuunsa ja miten ketjuvalmistus liittyy sitten patruunatehtaaseen? Joo, tässä on sotakorvausjuttuja tai sota-asiat. Ruvettiin etsimään tehtaita, joka pystyy tekemään tiettyjä tavaroita Venäjälle. Ja Neuvostoliiton sahateollisuuden työvaiheisiin niin saatiin sitten sopimus, että toimitetaan niihin sitten näitä voimasiirtoketjuja ja kuljetinкetjuja. Ja ne oli ne tilauksethan oli hyvin isoja, että se ensimmäinen vaihe, mitä mun aikana oli nämä rimoituskoneet, joita yhdellä kaupalla tehtiin Venäjälle 60 ja sitten Suomeen 10 konetta. Ja se oli todella iso työ ja nämä valmistusmenetelmät, kun oli tilaus tullut, niin valmistusmenetelmätkin vasta ratkaisi sitten siinä vaiheessa. Tarina kertoo, että ne junavaunut, joita Neuvostoliitosta sitten toimitettiin näitä kuljetuksia varten, niin ne oli niin huonossa kunnossa, että ensin piti rakentaa ne vaunut niin kuin kuljetuskuntoa ja sen jälkeen vasta voi tilastaa tavaraa sinne sisään. Tässä on ollut ketjutehtaan historian aikana useita tämmöisiä suurempia niin kuin kehitysloikkia tavallaan teknologiassa eteenpäin. Ja yksi niistä ensimmäisistä oli sitten tämä sivulevyjen leikkauksen kehittyminen. Valtionyhtiön ja Patrian aikana siellä siirryttiin sivulevyn valmistuksessa niin sanottuun väliksyttömään leikkaukseen. Lämpökäsittelyissä ja materiaalitekniikassa tehtiin isoja kehitysaskeleita, alettiin käyttämään läpikarkaisua ja tiettyjä erikoismateriaaleja normaalisti ja tavallaan vakiona näissä tuotteissa. Oltiko me peräti ensimmäinen tehdas peräti maailmassa, joka teki niin kuin läpikarkaisumenetelmillä näitä komponentteja. Joo, se oli se yleinen tapa, että tehtiin hiiletyskarkaisu. Kyllä. Ja se hiiletyskarkaisu, kun sitä kilpailijat käytti, niin sehän tarkoitti sitä, että pääsi tiettyyn syvyyteen siinä materiaalin pinnassa. Ja se syvyys vähän vaihteli, mutta se ei koskaan ollut kovin suuri. Ja nyt tietysti kun se ketju kului sitten käytössä, niin se varsin nopeasti se hiiletyskarkaistu pinta siitä kului pois. Ja sen kun se oli kulunut pois, niin se oli vastassa pehmeä perusaine. Ja sen jälkeen se ketju käytännössä niin loppui aika nopeasti. Tätä työtä tietysti jatkettiin ja sitten edelleen kehitettiin. Robotiikkaa on otettu todella paljon lisää käyttöön. Hitsaustekniikka on kehittynyt aivan valtavasti, vaikka hitsaaminen on sinänsä aika perinteinen valmistusmenetelmä. Aikaisemmin, jos ajattelin, että se käsityöhommana niin tehtäisiin, minkä tämä linja rakennettiin, niin se vaati 7 henkilöä. Jos ajatellaan sitä, että ajetaan samaa tehokkuusluokkaa. Seuraava vaihe oli, että meillä oli 2 ihmistä robottilinjalla ja sitten jäi vain 1. Voisiko vähän karrikoidusti sanoa, että patruunavalmistuksen huipputarkkuuden kautta niin ketjupuolellekin tuli semmoinen tarkkuusajattelu, joka ei ole tämän tyyppiselle teollisuudelle tyypillistä. Niissä oli erittäin tarkka tarkastus. Työkalut meni erillinen tarkastusosaston kautta aivan samat, mitä patruunatyökalut, niin meidän ketjutyökalut meni sama tarkastusrytmin mukaan. Kyllä siitä ei tingitty. Labua-ketjut yhtiönä sai alkunsa vuonna 2002, kun silloinen Kauhavan konepaja osti Patrialta tämän ketjun valmistusliiketoiminnan. Ja silloin isäni Jorma Luoma toimi Kauhavan konepajalla yrittäjänä. Kauhavan konepaja oli pieni, muutaman hengen hitsauskonepaja tuossa naapuripitäjässä Kauhavalla. Ja se oli kokonaisuutena mielenkiintoinen muutos, että muutaman hengen konepaja osti silloin 40 henkeä työllistäneen täysverisen metallituotetehtaan ja pienestä yrityksestä tuli konserni ja vielä emoyhtiönä toimi 5 hengen konepaja sitten 40 hengen tytäryhtiölle. Siellä oli mulla aikaisemmin työharjoittelussa ollut kaveri vastasi näistä ja hän oli sitten, kun Esa oli lähtenyt pois, niin hän oli siellä tehtaan johtajana ja hän soitti mulle, että nyt kuule tämä firma on myynnissä, että
jos olet kiinnostunut, niin ne saisi tulla neuvottelemaan. Ja mä en ollut siinäkään vaiheessa tosissani. Mä ajattelin, että no käydään nyt kuuntelemassa, mitä pojat firmasta pyytää, ja siihen se asia sitten jääkin, mutta kyllä se vaan rupesi kiinnostamaan, ja ajattelin, että ei ole näin pienellä firmalla, ei ole noin iso firman ostamiseen mitään esimerkiksi rahoitusmahdollisuuksia, mutta pari soittoa pankkimiehille, niin asiathan aukesi ja selvisi heti, rahoitukset järjestyi, ja meidän perheen omistama Kauhavan konepaja osti monta kertaa itseään isomman Patria Lapua Oyn osakekannan. Yhtiössä aloitti toimitusjohtajana Juha Mikkola 2009, ja silloin alkoi tämmöinen suurempi investointivaihe, ja voisi sanoa, että tänäkin päivänä edelleen pyritään ylläpitämään sitä samaa tietynlaista etukenoista asentoa yhtiössä. Yksi ensimmäisiä asioita, mihin lähdettiin sitten panostamaan, oli markkinointi ja myynti. Silloin 2009-2010 elettiin voimakkaan taantuman, melkein voisi sanoa laman aikaa. Konepajateollisuudessa tyypillisesti liikevaihdot oli pudonnut noin 30% keskimäärin. Ja kannattavuus oli kadonnut. Ja meilläkin oli semmoinen tilanne, että liikevaihto oli pudonnut aika alas ja toiminta ei ollut sillä hetkellä hetkellisesti voitollista. Ja samalla kun muut yritykset meidän toimialalla vetäytyivät tavallaan kuoreensa säästösyistä, kun kilpailijat teki näin, että ne vetäytyivät kuoreensa ja panostivat sähköisiin myyntimenetelmiin, niin me tehtiin juuri päinvastoin. Me panostettiin henkilökohtaisiin asiakaskontakteihin. Me mentiin sinne asiakkaan työpaikalle, me mentiin asiakkaan iholle. Me tiedettiin, että asiakas on yhtä lailla vaikeuksissa kuin mekin oltiin silloin. Käytiin asiakkaiden konekantaa läpi. Me käytiin läpi käyttöhenkilöstön, työnjohtajien, koneen käyttäjien kanssa käytiin läpi niitä asioita, että kuinka tätä tuotantolaitteistoa voidaan kehittää eteenpäin. Ja lähes poikkeuksetta niin tärkeimpiä kuluvia osia niissä koneissa oli kuljetiketjut. Muutamassa vuodessa meidän markkinaosuus nousi merkittävästi ja joidenkin kilpailijoiden markkinaosuus vastaavasti pieni. Yhtiön tuotevalikoimassa tehtiin todella isoja muutoksia sitten 2010-luvulla, kun tuotevalikoima jaettiin 2 tuoteperheeseen. Aikaisemmin yhtiö oli valmistanut vain yhtä tuotetta, johon oli satsattu kaikki yhtiön tekninen osaaminen, ja tehtiin tavallaan niin hyvää tuotetta kuin vain ikinä pystyttiin ja oli järkevästi mahdollista. Ja kuitenkin markkinoilta selvästi tuli samaan aikaan sitten painetta, mitä ei ehkä aikaisemmin oltu välttämättä edes niin huomattu, että ehkä siellä voisi olla tarvetta myös ei voi sanoa, että matalalaatuisimmille tuotteille, mutta ehkä vähän edullisemmille. Ja tähän sitten haluttiin reagoida erityisesti laitevalmistajamarkkinaa ajatellen, että tuodaan sen meidän huipputuotteen rinnalle aavistuksen verran edullisempi tuote, joka kuitenkin on edelleen erittäin laadukkaasti valmistettu ja suomalaisalkuperäinen, että se on suomalainen ja meidän niin kuin itse valmistama. Silloin syntyy Lapua Ultra ja Lapua Standard tuoteperheet, ja tämä on yhtiön tuotepolitiikassa varmasti kaikkein isoin muutos koko yhtiön historiassa. Yksi tämmöinen mielenkiintoinen näkökulma, mikä on sitten omistajanvaihdoksen myötä ehkä noussut esiin, niin on henkilöstönäkökulma, että omistajanvaihdoksen alusta lähtien otettiin käyttöön esimerkiksi tämmöiset viikkopalaverit, missä on mukana kaikki toimihenkilöt ja luottamushenkilöt, että siellä on henkilöstön edustus mukana, ja siellä puhutaan tilauskannasta ja tämän viikon toimituksista ja seuraavan viikon toimituksista ja vähän joistakin kehitystoimenpiteistä, mitä on meneillään, mikä niiden vaihe on. Ja
Joku on joskus sanonut, että eikö nuo nyt ole jo liikesalaisuuksia, että tarvitseeko niitä nyt kaikille kertoa, mutta ajateltu ainakin, että kun kaikki tietää, missä mennään ja miten meillä menee, niin jos joskus niitä vaikeita aikoja tulee, niin niitäkin ymmärretään sitten huomattavasti paremmin. Joku joskus sanoo, että eikö tämä ole vaarallista niin kertoa tämmöisiä asioita kaikille. Mä vastasin hänelle, että ei se ole vaarallista, mutta se on vaarallista, jos porukka ei tiedä, mitä tässä yhdessä yritetään. Mikä yhtiön tilanne milloinkin oli, niin siitä kerrottiin avoimesti ja välissä ne tilanteet oli huonompia. Saattoi kannattavuus olla heikkokin joinakin vuosina, niin kuitenkin siitäkin henkilöstölle kerrottiin, joka loi tämmöistä luottamuspohjaa sitten tulevaisuuden kasvulle ja toiminnan kehittämiselle. Hyvin paljon puhutaan asiakaslähtöisyydestä teollisuudessa. Asiakas nähdään semmoisen kolmion kärjessä ja sitten muu yhtiö ja niin kun yhtiö ylipäätään sitten palvelee sitä kärjessä olevaa asiakasta, mutta itse ehkä myös näen sen ehkä toisinkin päin, että ehkä siellä kärjessä pitäisi olla kuitenkin henkilöstö, koska vain hyvinvoivalla henkilöstöllä voidaan tuottaa hyvää palvelua ja jos se henkilöstö mielellään tekee sitä työtään, niin se ei voi olla näkymättä myös siellä asiakkaan suunnassa, jolloin se kääntyykin niin päin, että henkilöstön pitää olla ensiksi hyvinvoivaa, osaavaa ja motivoitunutta ennen kuin se asiakaskaan voi sitten hyötyä sitä yhtiön toiminnasta. Menneisyys velvoittaa, että me ollaan tehty monia asioita ensimmäisenä jo maailmassa ketjuteollisuudessa. Me ollaan tehty näitä tämmöisiä kvanttihyppyjä teknologisesti ja lopputuloksena on maailman paras ketju tiettyihin käyttötarkoituksiin. Ja me tullaan jatkamaan tätä kehitystä. Me tullaan myöskin jatkamaan kovaa investointitahtia siten, että meidän tuotantovälineistö pysyy koko ajan huipulla.